Juuri saavuttu Keski-Suomen Keihärinkoskelle. Laitetaan ensin ne makkarat paistumaan ja kello on nyt, olisiko se 8:30 aikaa ja keli on aivan mahtava siinä koski takana. Ai. Yeah. 2 tuntia lupaa jäljellä Keihärinkoskella. Ollut hieno päivä. Heti alkuun tuli kalatapahtuma. Tuli yksi pikku harjus 30 senttiä. Ajattelin, että no jos tämä näin helppoa, se oli ehkä 4. heitto valkoisen sonkkeriin, kuulopäät sonkkeriin. Ja mä ajattelin, jos tämä näin helppoa on, että mä en tästä rupea kuvia ottaa enkä tekee sen isompaa numeroa. Niinhän siinä on nyt käynyt, että on sitten loppuaika heitetty tyhjää ja ilma on hieno, mutta korreja ei juuri näy. Että siellä yksi siellä, toinen täällä, mutta ei mitään kuoriutumista eikä yhtäkään pintakäyntiä on näkynyt. Mutta eihän se näillä reissuilla ole pääasia, vaan se, että pääsee tänne luonnon helmaan. Mahtava kevätpäivä. Tosiaan nyt on pitkä perjantai. Kello rupeaa olemaan 4 luokkaa. 6 loppuu lupa, niin tässä on vielä pari tuntia aikaa koittaa, miten käy.